ATR on nyt lähtenyt kohti Helsinkiä, joten Midnight Hawks pääsee kohta vauhtiin. Busseja tosiaan on pitkälle iltaan saakka, joten ei mitään kiirettä kotiin. Minä annoin mikrofonin Perttu Karivalolle. Kiitoksia. Hyvä lentonäytösyleisö. Ladies and gentlemen, tervetuloa seuraamaan Ilmavoimien ylpeyden Midnight Hawks-osaston esitystä täällä Tampere International Air Showssa. Welcome to see the last display. Finnish Air Force is proudly presenting Finnish Air Force display team Midnight Hawks. Osaston 4 Hawk-suihkuharjoituskonetta rullaavat tuonne kiitotien päähän, tuonne oikealle, kääntyvät siellä ja suorittavat lentoon lähdön tästä meidän ohitse. Midnight Hawks-osaston koneissa näette nuo savupodit, tuommoiset harmaat säiliöt siipien alla. Ja savupodien avulla meillä kaikilla on hyvin helppo seurata osaston koneiden tiukkaa liikehdintää. Midnight Hawks is backtracking to runway 06 and they will soon start to display from the right. Each aircraft is equipped with 2 smoke generators, so it is very easy to see the flight paths and the maneuvers the team is doing. Laskuvalon heitin syttyy. Midnight Hawks on aivan valmiina aloittamaan lentoon lähdön. Hyvä yleisö, Ilmavoimat esittää ylpeänä Midnight Hawks. Ladies and gentlemen, Finnish Air Force proudly presents Midnight Hawks. Vuodelle 2010 Midnight Hawks-osasto uudistui melko perusteellisesti. Osasto sai uuden johtajan, kun viime vuonna siipimiehenä lentänyt kapteeni Joni Kankaanpää istui tuohon ensimmäiseen Hawks-suihkuharjoituskoneeseen. Osastolle tuli uudet siipimiehet, kapteeni Jonni Hovilainen sekä kapteeni Olli Väätäinen. Ainoastaan osaston 4. kapteeni Timo Koskiniemi tuolla slot-paikalla, eli tuolla osaston johtajan takana hieman alla, lentää samaa paikkaa kuin viime vuonna. Ja seuraava liike on nimeltään Twist, jossa näette koneen yläpinnut. Kamera valmiiksi.
Midnight Hawks went through pretty much transformation to a new team. We had new team leader, new number 2, new number 3, and only pilot who flew in the team in the same position is number 4, Captain Timo Koskiniemi in the slot position. Our new team leader, Captain Joni Kankaanpää, was a wingman last year. And the 2 new wingmen are Captain Olli Väätäinen and Jonni Hovilainen. In addition, team has an own supervisor, Captain Pasi Kolonen, who used to be a team leader before, and now he's supervisor, instructing and observing the team's performance from the ground. The most important guy in the team is Captain Juha Silla, our technical chief. Without him, Midnight Hawks was lost. Osaston 4 lentävän jäsenen lisäksi osastoon kuuluu 2 muuta jäsentä. Kapteeni Pasi Kolanen, viime vuoden osaston johtaja, toimii nykyään osaston valvojana ja valvoo maasta käsin osaston lentämistä ja toimintaa. Tärkein mies osastossa on kapteeni Juha Silla, osaston tekninen johtaja. Hänen tekninen ryhmä huolehtii siitä, että Midnight Hawks-koneet pysyvät lentokunnossa ja pystymme esiintymään. Lentää Vaisoston MK51 suihkuharjoituskone. Osaston kotitukikohta on Kauhavalla lentosotakoulussa ja osaston ohjaajat ovat päätoimisia lennonopettajia. Arkipäivisin he opettavat tulevaisuuden hävittäjälentäjä Toivoja ja viikonloppuisin he lentävät Midnight Hawks-osastossa. Valinta Midnight Hawks-osastoon on kunnia, josta kukaan ei kieltäydy. Vaisostons Hawk suihkuharjoituskone soveltuu erinomaisesti myös osastolentämiseen. Sitä käyttää myös Red Arrows Englannista, Saudi Hawks Saudi-Arabiasta ja Black Sea Hawks myöskin Englannista. Vaisostons Hawk Mark 51 is very suitable aircraft for formation flying. In addition of Midnight Hawks, Red Arrows, Saudi Hawks and Black Sea Hawks are using Hawk in formation flying. Finnish Air Force has over 50 Hawk trainer aircrafts and they are located in Kauhava Air Base, where Training Air Wings operates them. Jos perheen nuorempia jäseniä, joilla varusmiespalvelus on vielä suorittamatta, herää kiinnostus lentää tulevaisuudessa Midnight Hawks-osastossa, kannattaa tutustua osaston internet-sivuihin osoitteessa www.midnighthawks.fi tai käydä Ilmavoimien nettisivuilla osoitteessa www.ilmavoimat.fi. Näiltä sivuilta löytyy tietoa siitä, miten voit suorittaa varusmiespalveluksen Ilmavoimissa ohjaajana, teknisenä henkilönä, tutkaoperaattorina tai muissa tehtävissä. Ilmavoimat on myös varttuneimmalle väelle erinomainen työpaikka.